Tervehdys katsoja! Tänään minä aion kertoa teille tarinan epätoivoisesta lurtsista, joka yritti päihittää perivihollisensa pahan kilpikonna mutant jutun, joka on aika pelottavan näköinen. Tästä sitten alkaa. Testi 1, 2, 1, 2. Joo, nyt kuuluu. Joo, tässä te näette tarinamme sankarin nukkumassa. No, et nähnyt mitään. Toi oli kyllä auta. Mutta mäpä nyt lähden aamupalalle. Pitää saada hyvää aamupalaa, että päivä alkaa hyvin. Ihan joku kattois mua. No se on varmaan normaalia. Nonni, ravitsevaa aamupalaa. Oikein tosi pahaa, mutta aamupala on syöty. Nyt Lurtsi on tullut hänen huoneeseensa ja hän ei tiedäkään, että hänellä on vastassa hänen toinen perivihollisensa. Kuka? Pikku Tipu! Kuka? Hänellä on aseenaan vain verinen puukko. Hänen pitää tappaa vihollisensa Tipu. Mitä on lapautu? En mä mitään Tipua halua tappaa. Mä haluan pois apua. Mutta joku paha voima pakottaa. Terveisiä helvetistä. No sepä kävi nopeasti. Liiankin nopeasti! Nyt häntä onkin vastassa pahimmista pahin, Donatella! Se tyyppi on taas täällä. Sieltä voit ton veikkosen kyllä nopeasti, mutta et tapakaa minua niin nopeasti. Piu. Piu. Oot se kyllä aika voimakas, mutta et sä oo niin voimakas kuin mä. Piu. Piu. No, ok. Oot sä ehkä yhtä voimakas kuin mä, mutta mä oon silti parempi. Piu. En saa henkeä. Joo, lisää verta. Missä oli? Ei sinä! Sinä! Ei, mä otan tässä.